Okei, tässä on nyt tää 12. Tässä on vähän nihkeä leija, kun olin tänään tän kanssa ajaa ja sade yllätti, mutta se on tässä nyt kuivamassa. Tää on kanssa vielä kahisee, toki kuivana kahisee paremmin. Tässä on kans jos kattoo tän herkimmin kuluvan osan, eli tän tipit ja tän ulkoreunan, niin tää on, kun ei täällä ole talvella ajettu, niin hyvässä kunnossa. Ei oo mitään, no niin, totta kai mitään rispejä tullu. Ja niin kuin näkyypi. Kangas on ehjä ja kohtuu siistin näköinen. Joitain lehdistä tulee tahroja. Voi olla, mutta ne nyt ei toimintaan vaikuta. Jos käännetään ympäri tää kärki tästä. Niin, tossa nyt esimerkiksi näkyy tommonen lehtitahra. Se näyttää siltä se puoli. Jos käännetään tää toinen puoli, niin se näyttää siltä. Ja molemmat nämä 12 ja 15 on ollut hyvässä trimmissä. Ei ole ollut mitään ongelmia oikeastaan missään vaiheessa. Et jos muistan sen 3 vertas, niin sitä saa olla koko ajan säätämässä. Kun ne lussutti ne kärjet siinä, niin tässä ei niinku vastaavia ongelmia ollut. Semmonen.